Jumalan rauhaa. Onpas hienoa saada olla taas Lahdessa. Siitä on mennyt reilu puoli vuotta, kun viimeksi täällä saimme teidän kanssanne jakaa aikaa ja yhdessä oloa. Oikein hyvää jo alkaneen vuoden jatkoa teille kaikille, niin täällä paikalla oleville kuin kaikille teille, jotka seuraatte myöskin sosiaalisen median kautta tätä tapahtumaa. Valitettavasti Anne, vaimoni, ei päässyt tänään mukaan. Hän on kipeänä. Terveiset Anne sulle sinne Espooseen. I love you. Hyvä se on aina joskus sanoa näin etäiltä. Se on paljon helpompi kuin silmätysten kuolemme. Älköön tämä ollut teille esimerkki. Terveiset myöskin omille vanhemmilleni. Tiedän, että te seuraatte myöskin. Oli ihan hyvä, mitä Taina sanoi, että on hyvä tulla fyysisesti näihin tilaisuuksiin, mutta sitten meidän on ymmärrettävä, että on myöskin niitä, jotka ei enää halusta huolimatta pääse mukaan. Mutta me haluamme myöskin teidän tietävän, että me rakastamme teitä. Oli hienoa kuulla noita rukousaiheita ihan senkin tähden, että sillä oli yksi rukouspyyntö koulutyön puolesta. Ajatelkaapa, että 47 vuotta sitten tällä samalla paikalla minut siunattiin koulutyöhön. En ole enää mikään nuori poika. Mutta iloitsen siitä, että tämä seurakunta on ollut kaikki nämä vuodet. Tänä vuonna tulee 50 vuotta, kun me perheenä, isän ja äidin mukana Lahteen muuttaneena, on saatu olla tämän seurakunnan jäseninä. Jotain tiedän tämän seurakunnan elämästä. Jotain olen saanut oppia ollessani tämän seurakunnan opetuksen parissa. Laskeskelin mielessäni, että noiden vuosien aikana meillä on ollut 8 eri seurakunnan johtajaa. Jos jokaista heistä annan suuren kiitoksen Jumalalle. Se vaikutus, minkä he ovat omalla esimerkillään, opetuksellaan antaneet, on antanut jotain sellaista hengellistä pohjaa, jonka seurauksena vielä tänäänkin olen kokoaikaisesti Jumalan valtakunnan työssä. Jotkut multa kysyvät, että etkö sä nyt vihdoinkin tajua jo antaa tilaa nuoremmille. Afrikassa ne sanoo taas puolestaan, että nyt sä oot Ari oikein ikäinen. Ketä tässä nyt pitäisi sitten kuunnella? Olen kuitenkin luvannut, että tämä on viimeinen vuosi, kun ihan kokoaikaisesti Jumalan valtakunnan työssä olleen, ellei Jumala sano jotain muuta. Ei Jumalan palvelu lopu titteleiden menemisen myötä. Jumalan palvelus on etuoikeus, johon meitä jokaista kutsutaan. Iloitsen, että teillä on tänään tämänkaltainen tilaisuus, jossa yhdessä seurakuntaa johtavien vanhimpien kanssa voitte pohtia, millä tavoin tästä eteenpäin. Meillä on menneisyytemme. Menneisyys ei saa olla vankila. Me voimme oppia paljon menneisyydestä, mutta samalla meidän tulee ymmärtää, me emme saa pelätä muutosta. Tämä maailma muuttuu siihen tahtiin, että me emme tahdo itse mukana pysyä. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää, että meitä ohjaa Jumalan sana kaikessa siinä, mitä me teemme ja missä me mukana olemme. Tiedän, että aika menee ja minä lupaan, että lopetan ennen 12, eli ei tarvitse kelloa katella. Roomalaiskirjeen 8. luku on aivan huippuluku, niin kuin monet muutkin luvut Raamatussa. Eikä Jumalan sanaa voida erotella, että siellä on jotain huippujuttuja ja vähemmän huippujuttuja, vaan koko Jumalan sana on tarkoitettu meille rakennukseksi, ojennukseksi ja nuhteeksi. Mutta tässä lyhyessä hetkessä, jonka haluan kanssanne jakaa,
Haluan lukea jakeen 28, jonka monet meistä osaamme ulkoa. Tuo jaehan sanoo seuraavalla tavalla. Me tiedämme, että kaikki koituu niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa ja jotka hän on suunnitelmansa mukaisesti kutsunut omikseen. Tänään tulen puhumaan siitä, mitä me tiedämme. Joskus me ajattelemme, että ei niin tärkeää ole tietää, tärkeämpää on vain uskoa. Mutta ei usko sodi tietämystä vastaan. Mitä enempi me tiedämme Jumalan tahtoa elämässämme, sitä helpompi meidän on uskoa. Tietämättömyys ei johdata meitä syvälliseen hengelliseen elämään. Ja sen tähden toistan kiitokseni Jumalalle ja tälle seurakunnalle siitä, että olen saanut kasvaa seurakunnassa, jossa on painotettu Jumalan sanan tuntemisen tärkeyttä. Me tarvitsemme tietää monia asioita, koska ilman tietoa me joudumme monenlaisiin ongelmiin niin hengellisessä elämässämme kuin aivan yksityisessäkin elämässä. Ajattelepa, kuinka paljon helpompaa on esimerkiksi päätösten teko, jos meillä on tietoa, mikä on oikein ja mikä on väärin. Ihan yhtä lailla Jumalan seurakunnassa, jos meillä ei ole Jumalan sanan tuntemusta ja tietämistä, on vaikea tehdä Jumalan tahdonmukaisia päätöksiä. Yhtä lailla niissä meidän elämäntilanteen valinnoissa, missä me jokainen olemme, me tarvitsemme sitä Jumalan tietoa, joka edesauttaa ja ohjaa meitä oikeaan suuntaan. Tietämisen kautta meidän itsetuntomme voi olla terveellä paikalla. Me tiedämme, keitä me olemme. Kristittyinä meillä on Raamatun mukaan tieto siitä, mitä Jumala meistä ajattelee. Ja voi miten lohdullista tuon tiedon kanssa on ajatella jopa itseä. Rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Jos minulla ei ole itsestäni oikea tieto Jumalan sanasta, kuinka minä osaan rakastaa lähimmäistäni? Mutta on lohdullista jälleen uuden vuoden alkaessa tietää se, mitä Jumala sinusta ja minusta ajattelee. Me tarvitsemme tietoa, oikeaa tietoa, voidaksemme ratkaista ongelmia. Ei hengellinen elämä ole ongelmaton elämä. Niitä on yksilötasolla, perhetasolla, seurakuntatasolla, jopa kansallisella tasolla. Mutta kun meillä on tieto siitä, mikä on Jumalan tahto, on huomattavasti helpompi myöskin kohdata erilaiset ongelmat. Ajattelepa, mitä vaikuttaa Jumalan sanan tunteminen henkilösuhteisiin. Jos meillä on oikea tieto Jumalan sanasta, meillä ei ole kenelläkään oikeutta vähätellä toisiamme. Ja kun me ymmärrämme oikealla tavalla lähimmäisen merkityksen, me emme rupea luokittelemaan ihmisiä heidän ulkoisten tekijöittensä vuoksi. Voi miten hienoa on olla seurakunnassa, jossa meitä kutsutaan veljiksi ja sisariksi. Joskus voimme haluta joitakin veljiä tai sisaria kutsua vain serkuiksi. Itse olen syyllistynyt siihen monta kertaa. Mutta kun meillä on oikea tieto Jumalan sanasta, tänään voin sanoa, että olet veljeni, olet sisareni. Ja kun me ymmärrämme tämän, me ymmärrämme, että me olemme perhe, jossa me voimme edesauttaa
toinen toistemme kasvamista. Hengellinen tietäminen, se kannustaa oppimaan lisää. Me jokainen olemme tietämättömiä, mutta onneksi eri asioista. Sen tähden se, mitä sinä tiedät, voi auttaa minua. Ja kenties jotain on sellaista, jossa minäkin voisin auttaa sinua. Me voimme oppia toinen toisiltamme. Ja voisin puhua paljon siitä, mitä tietäminen tarkoittaa meidän yksityisessä elämässä, mutta nyt sitten mitä Raamattu puhuu tietämisestä. On aika erikoista, että tässä 8. luvussa käytetään tuota ilmaisua tietää useammalla eri tavalla. Jakeessa 22 sanotaan, me tiedämme, että koko luomakunta yhä huokaa ja vaikeroi synnytystuskissa. Sen jälkeen puhutaan jakeessa 26. Myös henki auttaa meitä, jotka olemme heikkoja, emmekä tiedä. Ja sitten jakeessa 28, ja siellä on muuallakin vielä kohtia, missä puhutaan, että me tiedämme. Raamatun mukaan on siis asioita, jotka me tiedämme, ja on asioita, joita me emme tiedä. Ja se on raamatullinen totuus. Mutta tuntuu aika hurjalta, kun Paavali sanoo näin, että me tiedämme, että kaikki koituu niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa. Ajattelepa tätä maailmaa, jossa me elämme tänään. On aika vaikeaa sanoa, että kaikki tämä vaikuttaa meidän parhaaksemme. Ihan yhtenä rukousaiheena teille kerron esimerkiksi, mitä tapahtuu Ecuadorissa. Juan ja Saara pyysi lähettämään teille samoin Saaron ja hänen perheensä terveisiä, mutta tuossa maassa on poikkeustila viime maanantaista alkaen. Ja toivon, että rukoilette Ecuadorin puolesta. Tiedän, että on paljon muitakin asioita, minkä takia meidän tulee rukoilla. Mutta usein me olemme niin etäällä, että emme aina kaikkea tiedä, mitä ympärillämme tapahtuu. Kuinka kaikki tämä voi vaikuttaa meidän parhaaksemme, jotka Jumalaa rakastamme? On vaikea ymmärtää, ellemme me ymmärrä tätä Raamatun jaetta iankaikkisuuden kannalta. Me emme tiedä kaikkea, mitä tulevina päivinä tapahtuu. Mutta me tiedämme, mikä on meidän loppumme. Ja sen tähden, kun Paavali puhuu, että kaikki yhdessä myötä vaikuttaa, hän peilaa asioita ikuisuuden kannalta. Ja kun me sen ymmärrämme, me tiedämme, että mitä tahansa tänäkin päivänä tapahtuu, se ei ole meidän toivomme perusta. Vaan Jumalan sana opettaa meitä, että meillä on toivo, joka ei vielä ole täyttynyt. On mielenkiintoista, millä tavalla me saamme tietää Jumalan tahdon. Viimeksi kun vierailin iäkkään isäni luona, hän sanoi, Ari, haluan kertoa sulle jotain. Ja sitten hän kertoi, kuinka eräänä yönä hän koki, hän ei tiennyt, että oliko hän irti ruumiistaan vai mitä tapahtui. Mutta häntä lähestyi jumalallinen voima ja hän kertoo, että hän teki useita kysymyksiä ja hän sai kysymyksiinsä vastauksen. Ei hän kertonut mulle, mitä hän kysyi, ei hän kertonut mulle, mitä hänelle vastattiin, mutta voi kuinka iloitsin, että jopa vanhuudessamme Jumala ilmoittaa sinulle ja minulle tahtoaan. Me kukaan emme ole hänen viisautensa ja häneltä tulevan tiedon ulkopuolella. Kun Raamattu puhuu siitä, että me emme tiedä, on aika mielenkiintoista, että tuo emme tiedä liittyy meidän rukoukseen. Kyllä minä usein ajattelen, että kyllä minä tiedän, miten pitää rukoilla ja mulla on pitkä lista.
Ja mä jopa neuvon Jumalaa, miten hänen pitää vastata. Sitten Paavali kirjoittaa, että emme me tiedä. Onko tämä jotenkin ristiriitainen? Ei. Pyhä Henki auttaa meitä juuri sen tähden, että me emme aina tiedä, mikä on meille parasta. Kyllä me kuvittelemme, että minä poka tiedän, mitä mulle pitää antaa. On mielenkiintoista, että Raamattu osoittaa, että emme me kaikkea tiedä. Ja niitä on monia asioita Raamatussa, joista me voimme sanoa, me emme tiedä. Mutta se ei tarkoita sitä, että me elämme toivottomina, koska me tiedämme, että meillä on päämäärä, johonka Jumala on meitä itse kutakin viemässä. Tuo Roomalaiskirjeen 8. luvun jae 28 opettaa meille monia tärkeitä asioita. Ensinnäkin siinä on meille yksilöllinen ja yhteisöllinen lupaus. Tänään kun te haastatte vanhimpianne kysymyksillänne, on hyvä, että me muistamme tämän Raamatun jakeen. Kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Me olemme niitä ihmisiä, jotka olemme ilmaisseet, että me haluamme rakastaa Jumalaa. Ja Jumalan lupaus on se, että hän on meitä auttava. Hän on meitä ohjaava. Kuinka iloitsinkaan siitä, kun Taina kertoo, että kaupungin talon eteen. Yksi suurin haaste tänä päivänä on oppia uudella tavalla saavuttamaan kaupunkien ihmisiä ja nuoria. Afrikassa me toteamme, kuinka siellä on mielettömän isoja kaupunkia. Joskus olen täältä sanonut, että ajatelkaapa, että pian Nigeriassa, Lagos-nimissä kaupungissa, on 88 miljoonaa ihmistä yhdessä kaupungissa. Me tarvitsemme Jumalalta tietoa, mitenkä tänään meidän on hyvä viedä evankeliumia eteenpäin. Yhtä lailla Tansaniassa, Dar es Salaamissa pian on yli 76 miljoonaa ihmistä. Suomessa me kipuilemme, kun meidän väkilukumme vain pienenee ja pienenee. Elämää on muuallakin kuin Orimattilassa, olen joskus sen todennut täältä. Jumala haluaa, että me olemme relevantteja, eli toimimme oikein siinä ajassa, jossa me elämme. Me kiitämme menneisyydestä, me iloitsemme nykyisyydestä ja me luotamme huomiseen Jumalan avulla. On äärettömän tärkeää, että me ymmärrämme, että kun Raamattu puhuu, että me tiedämme jotain, tietomme liittyy siihen, kuka on Jumala ja mihin hän kykenee vielä tänäkin päivänä. Kun Raamattu puhuu siitä, että me tiedämme jotain, se ei tarkoita, että meillä pitää olla tietty koulutuksellinen taso. Joskus meidän järkemme on esteenä raamatullisen tietämisen omaamiseen. Joku on sanonut näin, että järkemme on niin kuin nuppineula. Pää estää menemästä syvemmälle. Mitä enemmän tiedämme Jumalan sanasta, sitä nöyremmäksi tulemme. Ylimielinen asenne tekee tietämättömäksi. Toistan, mitä mä sanoin. Mitä enemmän meillä on raamatullista tietoa, sitä nöyremmäksi tulemme Jumalan edessä. Ylimielisyys johtaa tietämättömyyteen. Voi kuinka paljon ajassamme on tätä ylimielisyyttä. Emme me enää Raamattua tarvitse. Emme me enää tarvitse opetusta Jumalan sanasta. Ja ei ihme ole.
että tietomme on olettamuksia, luulotteluja. Ja Raamattu ei puhu, että luulempa, vaan Raamattu puhuu, me tiedämme. Kun Raamattu puhuu, että kaikki yhdessä myötä vaikuttaa, se tarkoittaa myöskin, että me ymmärrämme kärsimyksen ja hyvien asioiden menestyksen suhteen. Ei meidän elämämme kenenkään kohdalla ole sellainen, etteikö meillä ole ongelmia. Voi olla, että tänä aamuna sinä elät isojen ongelmien keskellä. Mutta silti tuo Raamatun sana on myöskin sinulle. Kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Jos tulkitsemme tuo jakeen vain tätä päivää tarkoittavaksi, on vaikea ymmärtää sen merkitystä. Mutta jos me näemme sen ikuisuuteen peilaten, se on totta sinunkin kohdalla. Jumalallinen tapa kouluttaa meitä on niin erilainen. Se ei ole tyypillistä tässä maailmassa. Muistan kertomuksen eräästä sisaresta, joka tuli saarnamiehen eteen ja sanoi, pastori, rukoile puolestani, tarvitsen kärsivällisyyttä. He polvistuivat ja pastori rukoili, taivaan isä, anna tälle sisarelle ahdistuksia. Sisar pomppasi pystyyn ja sanoi, että etkö sinä kuullut, mitä minä pyysin. Minä tarvitsen kärsivällisyyttä ja rukoile oikein. He rukoilivat uudelleen. Taivaan isä, näet, että tämä sisar todella tarvitsee ahdistuksia ja kärsimyksiä. Uudelleen tuo sisar nousi pystyyn, että viimeisen kerran kuuntele, mitä minä tarvitsen. Tarvitsen kärsivällisyyttä. Ja niin hänen puolestaan rukoiltiin. Jumala, totisesti, anna tälle sisarelle ahdistuksia ja kärsimyksiä. Tuo sisar kysyi, pastori, leikitkö kanssani? Ja pastori avasi roomalaiskirjeen, josta olemme lukeneet sen 5. luvun. Ja muistatte varsin hyvin, kuinka siellä Paavali kirjoittaa. Emme ainoastaan kerskaa tästä, vaan kerskaamme myöskin ahdistuksista. Sillä tiedämme, että ahdistus saa aikaan koettelemusten kestämistä. Kun me tiedämme Jumalan tavan kouluttaa, ohjata meitä, mikään ei elämässämme tule yllätyksenä. Mitä Paavali haluaa korostaa sanomalla, että tiedämme? Ensinnäkin hän haluaa korostaa, että meillä voi olla varmuus ja luottamus. Me tarvitsemme tässä ajassa, jossa me elämme, varmuutta ja luottamusta, että meillä on hyvä tulevaisuus. Jos katselet pelkästään tämän päivän uutisia, kyllä varmuus ja luottamus monta kertaa tuntuu, että mihin se on hävinnyt. Kun Paavali puhuu siitä, että me tiedämme, hän korostaa myöskin yhteisöllistä ymmärrystä. Ja tällä yhteisöllisellä ymmärryksellä tarkoitan seurakunnallista ymmärrystä. Mihin meidän kannattaa suunnata tulevina päivinä? Me tiedämme. Me emme oleta, mikä on Jumalan tahto. Me tiedämme, mihinkä Jumala haluaa meitä viedä. Samanaikaisesti voisin sanoa, että kun Paavali sanoo, me tiedämme, hän haluaa rohkaista meitä henkilökohtaisesti. Se viittaa henkilökohtaiseen kokemukseen Jumalan johdatuksesta. Meillä jokaisella olisi kerrottavaa, millä tavoin Jumala on meitä ohjannut. Tältä paikalta voisin kertoa paljon, mitenkä näiden 47 vuoden aikana tämän seurakunnan työntekijänä eri puolilla Jumala on johdattanut.
Torstaina olen jälleen palaamassa Afrikkaan, Keniaan, Ugandaan, Etiopiaan ja ilman tietoa Jumalan johdatuksesta. Voin ihan rehellisesti todeta, en uskaltaisi käydä niihin haasteisiin, jotka jälleen edessä ovat. Kaikki yhdessä myötä vaikuttaa niiden parhaaksi. Se tarkoittaa myöskin, että mä voin hyväksyä, että Jumalalla on suunnitelma niin minulle kuin sinullekin. Ja tuo Jumalan suunnitelma ei ole joku hyvä sattuma, vaan se on sen kaltainen varmuus, että sen pohjalta on hyvä käydä eteenpäin. Lupasin lopettaa ennen 12. Nyt se tapahtuu. Aamen. Rukoillaan vielä. Taivaallinen Isä, me tiedämme, että sulla on hyvät suunnitelmat meitä jokaista kohtaan. Me iloitsemme siitä, että meidän loppumme on kirjoitettu jo ennalta sillä tavoin, että kun meillä on luottamus sinuun, niin meille käy parhaiten. Vuoroin mua suru, ilo kohtaa, vuoroin tunnen tuskaa, onnea. Se on todellisuutta tässä ajassa. Mutta se ei tarkoita, että me olemme menettäneet toivomme. Tänäänkin kun me rukoilemme, me pyydämme, opeta meitä rukoilemaan niin kuin on sinun tahtosi. Ja iloitsemme siitä, että Pyhä Henki huokaa meidän puolestamme niin, että ne pyynnöt ovat juuri sitä, mitä itse kukin tässäkin ajassa tarvitsemme. Herra, kiitos tästä seurakunnasta. Kiitos edes menneistä, jotka ovat tietä raivanneet. Kiitos kaikista meistä, jotka nyt saamme vielä olla mukana. Auta meitä, että me voisimme myöskin tietää edelleenkin sinun tahtosi siten, että me voimme sanoa, että tämä on tie, josta me haluamme eteenkin päin käydä. Jeesuksen nimessä. Aamen.